Jos sä oot asiantuntijayrittäjä, sun ei todennäköisesti pitäisi käyttää aikaa TikTokiin, Instagramiin tai LinkedIniin ollenkaan. Suurin osa yrittäjistä on jumissa sisältöoravan pyörässä. Ne tekee enemmän, mutta myynti ei kasva. Kyse ei ole siitä, että sä tekisit väärin. Kyse on siitä, että alusta toimii sua vastaan. Tässä videossa mä näytän sulle, miksi some ei ole välttämätöntä liiketoiminnalle ja miksi YouTube on asiantuntijayrittäjälle ylivoimaisesti tehokkaan alusta saada asiakkaita ilman päivittäistä julkaisupainetta. Koska somealustoilla videolla on lyhyt elinkaari, joka on yleensä 24-48 tuntia, näkyvyys perustuu jatkuvaan julkaisuun, algoritmipelissä kikkailuun ja toiveeseen siitä, että joku sattuu näkemään sun sisällön. Somessa suurin osa yleisöstä on tosi passiivisia ja ne selailee vain ajankuluksi ilman merkityksellistä syytä tai tarkoitusta videoiden katsomiseen. Se joudut ikään kuin työntää sisältöä ihmisille, jotta saat heidän huomion ja jotta sä saat parhaan näkyvyyden, sun täytyy käytännössä julkaista 1 video päivässä per somealusta. Mieti, minkä määrän videoita se vaatii, jos sä teet sisältöä esimerkiksi TikTokiin, Instagramiin, Facebookiin ja LinkedIniin. Se vaatii jatkuvaa videotuotantoa ja loputonta sisältöoravan pyörää, koska sillä hetkellä kun sä lopetat julkaisun, näkyvyys ja liiketoiminta putoo kuin lehmän häntä. Ja tää ero näkyy suoraan siinä, miten pitkään sun sisältö toimii. YouTubessa sisältö toimii oikein tehtynä niin, että ihmiset löytää sut. YouTube on julkaisualustan lisäksi hakukone, jossa käyttäjillä on selkeä, merkityksellinen syy tai tarkoitus valitsemansa sisällön kattomiseen. He haluaa joko oppia, ratkaista ongelman tai löytää vastauksen. Ja heillä on myös aikomus katsoa pidempään, jolloin he on siinä mielentilassa, että he jaksaa keskittyä siihen videoon. YouTubessa videon elinkaari voi olla kuukausia, usein jopa vuosia, jos sä teet ikivihreää sisältöä. Esimerkiksi tämä video, jonka mä julkaisin mun ensimmäisellä YouTube-kanavalla yli 6 vuotta sitten, sai vielä viime kuussa 940 katselua ja se on tähän mennessä saanut yhteensä yli 194 000 katselukertaa, koska sen aihe on vieläkin ajankohtainen. Osittain tämän takia YouTubessa riittää, että sä julkaiset 1 hyvän videon viikossa, eli 4 videota kuukaudessa, ja jokainen video, jonka sä julkaiset, kasvattaa sun videokirjastoa ja tuo sulle lisää liidejä ja myyntiä vuosien ajan. Koska YouTubessa yleisö on valmiiksi kiinnostunut aiheesta, niillä on myös paljon korkeampi ostoaikomus kuin millään muulla somealustalla. Toinen ongelma somessa on se, että lyhyt videot antaa nopeata infoa, mutta ne rakentaa luottamusta heikosti. Esimerkiksi TikTokissa ja Instagramissa jengi saattaa helposti selata tunnin aikana satoja videoita, jolloin sun videon on niin vaikea erottua, että sä jäisit edes katsojan mieleen. YouTuben pitkän formaatin videot rakentaa auktoriteettia. Pidemmissä videossa katsoja viettää aikaa sun kanssa. Ja ihan kuten ihmissuhteissa ylipäätänsäkin, luottamus rakentuu ajan myötä. Yksi iso ongelma on se, että somen kautta liidien ja asiakkaiden saaminen vaatii paljon suuremman volyymin katselukertoja ja todella paljon hiotumman myyntiputken. Koska somessa katsojat ei ole samalla tavalla motivoituneita oppimaan, katsojan saaminen ostavaksi asiakkaaksi vaatii ihan valtavasti enemmän työtä kuin YouTubessa. Jos sä oot asiantuntijayrittäjä, YouTubessa liidien ja asiakkaiden saamiseen sä et tarvi 10 000 tilaajia tai 100 000 katselukertoja. Oikein tehtynä sun videot tavoittaa oikein kohderyhmän täsmäiskuna ja sun tarvii vaan tavoittaa riittävä määrä oikeita ihmisiä. Jollekin se tarkoittaa 500 katselua per video, jollekin se tarkoittaa 5000 katselua, mutta tarvittava näkyvyys on merkittävästi pienempi kuin TikTokissa, Instagramissa ja muilla lyhytvideoalustoilla. Kun sä et yritä tarjota kaikkea kaikille, vaan sulla on tarkka kohderyhmä, joka muodostuu sun ihanne asiakkaista, on parempi olla iso kala pienessä lammikossa kuin iso kala valtameressä. Somessa sä et myöskään pysty hyödyntämään niin sanottua luottamuksen kolmiota, jossa kasvu ruokkii kasvua. Tää on se kohta, missä YouTube alkaa tekemään töitä sun puolesta. YouTubessa sä voit tehdä sisältöä niin, että mitä enemmän sun videokirjastoon tulee lisää julkaistuja videoita,
sitä enemmän sun koko kanava alkaa saamaan näkyvyyttä luottamuksen kolmiolla. Se tarkoittaa käytännössä sitä, että sulla on selkeä tieto siitä, ketä sä autat, mitä he haluaa ja miten sä autat heitä. Tää synnyttää ikään kuin lumipalloefektin. Sä teet superrelevanttia sisältöä oikealle ihmiselle, algoritmi oppii kenelle se video on tarkoitettu ja YouTube alkaa suositella sua yhä useammalle samankaltaiselle ihmiselle. Näin sun näkyvyys kasvaa eksponentiaalisesti pienemmällä vaivalla. Jos sä oot asiantuntija, valmentaja tai kouluttaja ja haluat oppia lisää siitä, miksi YouTube on paras alusta liidien, asiakkaiden ja myynnin kasvattamiseen, katso tää mun seuraava video, missä mä näytän ja kerron lisää.